Ja oikein hyvää päivärusta katsella. Tästä lähtee lisää Black Mirror 3 pelailua. Ja enhän minä voinut jättää sitä kesken, joten jatketaan saman tien mihin viimeksi jäätiin. Näihin katakombeihin. Ja aloitetaan tutkimalla helmettiä. Mikä siellä oikein on? Meillä on vieläkin muuten molemmat käytössä, eli ilmeisesti tämä Tupla puzzle-ratkonta jatkuu, joka ei ole kyllä mun pieleen, mutta no toivottavasti päästään eteenpäin. Rusty sword. Älä nyt ala leikkimään sillä. Forged by an expert hand. Simple, precise, and deadly. Adrian, what have you got there? Regrettable that the passing of time has taken its toll on such a fine weapon. It's no more than a rusty bar of steel. Yet the hilt has lasted well. I will. Adrian, What? what's happening to you? I've no idea. I must have blacked out. I'm back now. What's happening to you? No pitäis sun Valentina tietää se kyllä tähän asti, että mitä sille tapahtuu. Mites tuolla oikein on? There's something different about this tablet. There's only one of these reliefs here. Reliefs. A Hieroglyphics. strange death's head with a huge mouth. No idea what that's supposed to be. Niinpä. A strange. Tähän kumminkin jää toi Seven hotspot. people standing around the place. Oh no, 3 of them are lying down. Are they sleeping or are they dead? Hyvä kysymys. Nekin jää tohon. Okei. Kaikki jää sinne. Chain. There are 6 long chains hanging against the wall, running from floor to ceiling, and then they disappear into holes. And there are some kind of capsules hanging on the chains. Capsules. Okei. Sarkofagos. Coffin, I'm thinking. Mutta kenen? Nyt se menee avaamaan se. Hieno. Ei pystynyt. What are you doing? I'm opening the coffin. Have you ever heard of rest in peace? What? When there could be something inside that's vital to our mission? I just don't think this is right. Not one bit. Kato, Valentina auttaa meitä ryöstämään tommosen haudan. Katsotaan, miten se oikein löytyy. Puske. Pakko sille jotain löytyä. I can't get the lid open any further, but it's moved enough to see inside. Okei. Mitäs täältä löytyy? Pretty damn dusty. There's not much left of the corpse. No kato sisään. En mä halua sitä tietoa, kuinka paskanen se ruumis siellä on vaan. Kato sisään, Adriani. Pakko löytää jotain mielenkiintoista. There's an arrowhead in here. Still looks pretty good. I'm gonna take that with me. Okei. Elikkä se ottaa jonkun nuolen pään sieltä. Okei. Selvä juttu. Pitikö toi stone door ja toi toinen doori tuolla, mutta kannattaa aikaan nää hotspotit tästä huoneesta läpi, mitä täällä oikein löytyy. Sarkafagava. Valentina tulee ottamaan siinäkin. Tätä ei vissiin voi liikuttaa, koska se ei oo, kato, se on eri värinen kuin muut. Eri värinen. Helvetti, kyllä se liikkuu. Okei, no, kato mitä siellä on. Weird disc thing lying among the bones. Disk? Minkälainen diski? That looks like a round shield a warrior might use. That's very observant of you, Miss Valentina. Mikä on small boat? There's a small boat here. Mitä täällä on jotain ihme-esineitä joka puolella on? Tämmösiä hemmetin vanhoja esineitä. Statue. No, siinä dialogi turhaa ohi. No en tiedä kyllä miten sanon. Dish. Looks like an offering dish to me. What the fuck?
Oops. Okei. Se liikuttaa kaikkia näitä systeemejä toi, kun siihen pistää jotain. Häh? What? Tässä ei mitään hotspotteja mun mielestä ole. Mutta Adrian kumminkin pisti nuo kaikki jutut tohon. I've got no idea how that works. Looks like some kind of a scale, and it's connected to these chains. Now what should I weigh? No se heitti kumminkin nuo kaikki systeemit tonne ihan vahingossa. En tiedä pitikö noin tehdä vai ei. Ihan sama. No niin, Miss Valentina, tule tänne ja avaa mun kanssa seuraava sarkofagi. Tämä palaa tosiaan koitetaan saada päätökseen, mutta mä luulen, että tää loppu on kyllä semmonen puzzle paska, että mun menee pää ihan pyörälle ja ei saada ihan tässä videossa loppuun vielä. Mutta se nähdään sitten. No, kato miten sisällä oikein löytyy. Something sticking out of the dust. Mutta mikä? Varmaan sen ruumiin dikki siellä. Karvattu kala. A piece of jewelry, shaped like a fish. Okei. Mites tossa sarkofagafagas löytyi sitten? There are only a few bones in here, nothing else. Okei. Siellä ei ole siis yhtään mitään. Ensimmäinen tyhjä sarkofagi. Hieroglyphics? Hieroglyphic after hieroglyphic. As far as the eye can see. Joo, sillä ei paljon muuta kyllä seinällä tosiaan ole. A hole. A hole the size of a hand. No idea how deep it is. No mene fistaamaan sitä. Aha, mikä sieltä löytyy? What's that? A map? A map. Of what? Map of what? Yes, it could be a map of this place. Okei, eiköhän jossain vaiheessa sitten saada selville mikä tämä on. Ehkä. Kylläpäs muuten FPS heittelee nyt ihan omiaan tuolla vasemmassa yläkulmassa. Te ette kyllä sitä näe, mutta nyt on joku meininki käynnissä kyllä mun koneella. Tai sitten tää peli tilttailee ihan omiaan. Nyt se ilmeisesti rauhoittuu. Hyvä. Mistä tästä nyt dissi ja loputkin kabineet, mitä siellä oli? Eli pystyn niinku heittämään tälleen niitä sinne. Jee, mä heitän kaikki nää jutut sinne. Noin. Mitä tapahtuu? Katsotaan. Ne vaan nousee sieltä. I think I'm still missing something. You're still missing something, joo, mutta mitä? Katsotaan, capsule. There's a metal capsule hanging between the chain links. Is that a little door? Huh? So it is a door. And inside the capsule there's a golden key. Or maybe just gilded. Okei. Kultainen avain. Mihinkä se kulta-avain menee sitten? Mene kattoo mikä ovessa löytyy. Now that's what I call a door. Solid stone with iron bands and 6 locks. 6 locks? I'll try it in all the locks. Kokeilet jokaisella. Well, the key fits in all the holes, but it won't turn. I'll leave it here. Okei, eli mun pitäisi saada niinku jokaisesta toista kapsulesta tommonen avain, niinkö? Okei. It seems to continue here. Valentina, you coming? No pikkuhiljaa se näyttää tuleva. Yeah? You see that there? See what? Yeah. Those aren't hieroglyphics. That's Latin. Your ancestors must have written that. And what does it say exactly? A warning. Beware, guardians of the shades. They will take possession of your soul as soon as you venture into the dark. Shades? Is that some kind of metaphor? No, I don't think so.
In the Book of Guardians, it said that Marcus had to battle through an army of shades that his brother had summoned out from the mirror. Makes sense. First Mordred, now Shades. Well, my soul's not gonna get bored, that's for sure. Eli sinne pääsee. Okei. Tästä täällä sitten löytyy. No This niin. is one proper labyrinth. Where now? Straight ahead or to the right? Did you see that? In the room ahead? What is that? No idea. But it's moving. Is that one of those shades? Whatever it is, we shouldn't get too close to it. Be a good idea to close the door. Be a good idea to close the door. Huh? How did you know that the switch was the right one? I didn't. That's what you call putting your faith in God. Ai jaa. Hyvä juttu. Mitäs nämä switchit oikeasti tekee? Hyvä juttu. Hyvä juttu. Mitä ne tekee? Kertaa. Se sulkee ton oven. No ehkä me ei haluta kumminkaan sitä sulkea, vai halutaanko? Switchi. Avataan toi. Hello. Seuraava huone. Päästään tästä tänne. Tota me ei varmaan haluta kumminkaan I avata. can feel something dark in this room. Joo, mä en halua koskea, koska muuten ottaa ohraleipää pahasti. Switch. Täällä on sarkofagius. Kannattaa mikä siellä on. I need Valentina's help for that. No Valentina saa tulla tänne, kun se paska ei muuten osaa liikkua, kun mun pitää itse käskeä sitä liikkumaan. Valentina, tule tänne. Mä autan sinua tässä. Richly decorated stone sarcophaguses. You'd probably only have highly respected people buried in these. But I don't see either a name or crests here. No noble Gordon would have themselves buried without them. So, that means there probably isn't a Gordon lying here. Okei. Avataan se. Noniin. Sarkofagius. Mitä sieltä löytyy? Avaa se pikkuinen ovi, mitä se oikein löytyy? Kohta hyppää joku käsi. Mordred. Niin, mitä löytyy? Dust, bones, and a crown. That has to be a king's grave. Kuninkaan hauta. No ota se kruunu sieltä ainakin pois. Noin. Jee. Or a thief's. One that stole a king's crown. Okei. Mennään switchillä eteenpäin. Koitetaan vältellä tuota huonetta tuolla. Noin. Sitten... Mitäs täällä on ensinnäkin? Nyt se valo hävisi, mikä meitä jahtas äsken. Damn. Switch. No mennään tonne ekaan switchi. Tuolla on sarkofagi tuolla nimittäin. Noniin. Valo tuli yhtäkkiä takaisin. Alaa. I need Valentina's help. Joo, Valentina tulee sinne kyllä, että älä huoli siitä. Pikkuhiljaa kun se kävelee tuolta. Tää perspektiivi on pikkusen omituinen, mutta kumminkin saa selvää, että ei sen puoleen. Joo, mä en halua sitä tietoa siitä, kun mä haluan avata sen sarkofagin. Noniin, kannattaa löytyä. The coffin's empty. Jaha, se on tyhjä hauta. Siinä ei ole mitään tärkeää meille. Ai jaa. Okei. Selvä juttu. Sieltä tuli joku örkkimeen niska. Ai niin, tuolla on tommonen shadow. En mä huomannutkaan tommosta. Katos. Joo. Perhänä. Mä kattelin vaan, että tuolla on yksi shadow, mutta tuolla on toinenkin shadow. Sen takia mä kuolin. Joo. Selvä homma. Täällä on laitteet. Everywhere these weird green lights. Niinpä. Mitenköhän mä nyt pääsen donne oikein? Silleen, että minä sählää itteni kuoliaaksi. Miten? Hetkinen. Nää valot täytyy olla joku homma tässä pakolla. Koska
jossain noissa huoneissa palaa valoa, jossain ei. Tässäkin se palaa nyt. Kuin salaman iskusta. Tohon mä varmaan haluan koskea, koska se nimenomaan varmaan syö meidät. Se syö meidät pois. Sammuttaa ton valon. Mitä se kartta muuten sanoo? Se... There are Roman numerals in Niin. Nimenomaan. Okei. Ei noihin saa valot ja sitten näihin saa valot. On niinku liikitetty yhteen. Okei. Elikkä näihin saa valot ja sitten näihin saa valot. Just. No, tehdään silleen, että tehdään tää reitti auki ja... Okei. Mielenkiintoista. Pystyt sä switchaa tältä puolelta tän kiinni? Et pysty, okei. Sammuttaa tämän valon. Entäs mä pistän tänne? Okei. Se valo seuraa minua. That's cool. Pitäis se valo niinku merkkaa? Sitten se mä haluaisin tietää nyt ensinnäkin. Suojaako se meiltä tuolta ihme shadowlta? Ei varmaan mikään ihan tyhmä idea kyllä. Saattaa hyvinkin tehdä niin. Eihän meillä täällä ole ovea. No, pistää save. Katsotaan mitä se tapahtuu oikein. YouTube-peli. Ja sitten avataan tämä. Kuoleeko mä siitä kun mä avaan sen? Kyllä kuolen. Okei. Ainakin tuli se selville sitten. Pienen pohtimisen jälkeen löysin pienen kuvion, joka saattaisi toimia ja huomasin, että tosiaan noi valot, missä huoneessa on valo, niin toi shady ei tule. Mutta koska jos mä painan switchiä nytten, se valo ilmeisesti häipyy toiseen huoneeseen, joten mun pitää olla ihan millitarkalleen oikea yhdistelmä, että miten tää toimii. Niin mä saan täältä ilmeisesti switchin päälle näin, toi shady ei hyökkää meihin tänne päin. Ja sen jälkeen meidän pitää ilmeisesti mennä alaspäin ja sitten sulkea toi shady tänne. No ei. Edelleen se on siellä. Ei se ole mihinkään liikkunut. Entäs mä menen Adrian tonne eteenpäin yhden pykälän vai sitten uskallanko painaa tonne? Ei se varmaan nyt toimi sit silleen niinku pitäis. Vai pitäisikö mun pistää tää kiinni? Että se on nyt... Ei oo valaistu ja nyt tää ehkä sitten valaistuu vai miten se menee? Katsotaan, testataan. Sillähän se toimii. Älä kuole. No hyvä, se shade ainakin liikkuu nyt pois. Jotain hyvää sentään. No niin. Otetaan tosta toi kätösi. The whole niche is full of human skulls. Well, not quite. Here's a bowl. Rather nicely decorated. Mikä? Se on 2 switchiä. No, ei kosketa niin ihan vielä. Joten seuraava objekti meidän pitäisi olla päästä tonne noin oikeaan kulmaan. Joten vaihdetaan Valentinalle päästä Adrianin sen kärsimyksestä pois ja elikkä me pitäisi päästä me pitäisi päästä tänne näin, joten mietitään miten tää menee. Kumminkin se valo pitäisi saada tänne huoneeseen ja sitten se pitäisi pakottaa johonkin toiseen huoneeseen toi shade, elikkä se menee vähän toistepäin kuin tämä ensimmäinen huone. Pikkuinen mietitä tuokio sen jälkeen
jatketaan. Katsotaanpas tästä nyt nopeasti. Okei. Ehkä mä tarvin kumminkin Adrianin tonne silti mukaan. Tietenkin mä tarvin sen mukaan. Molempi mä tästä tarvin koko ajan. Noin. Tää nyt ei varmaan näin toimi kumminkaan. Eikä mä tarvi blokata ton tien. Että se on tumma ja sitten... Hemmetti, tähän pitää pistää save. Katsotaan itse, jos se avaa ton oven. Mitä tapahtuu? Mitä tulee shady? Perhana. Okei, se ei toiminut niinku piti. Kertaas uudestaan. Tää nyt menee ihan täysin katkomeeksi, mutta huomasin tuossa, että tässäkin on ovi. Niin eikö me nyt saa auki tämän? No en saa auki. Okei. En tietenkään saa auki. Joo, eli tää on aivan täyttä trial and error -tyylistä paskaa, koska mä en tiedä yhtään, koska noi lamput tulee tuolta päälle ja koska ei. Niin. Pistä sit toi päälle kumminkin tosta ja... Entäs mä avaan tämän oven tästä ja sitten ton oven. Okei. Elikkä mä sain nytten valoa kansalle tänne ja toi shady ovi on auki kanssa, joten Adrian varmaan pääsis pois sitten tästä huoneesta. Seuraavaksi meidän pitää sitten liikuttaa itsemme nytkin muualle. Tää on oikeasti ihan täyttää semmoista kokeilupaskaa ja yrittämistä tämä homma, elikkä sen takia mä koko ajan pätkitän tätä hommaa. Pistäis toi kiinni ja avataan toi. No nyt osatiin se shady ainakin tonne. Hyvä. Pistäis tuota kiinni toi. Tarvitsemme huolehtia siitä shadystä tämän jälkeen. Nyt meillä on sitten seuraavaksi saatava tämä shady täältä johonkin huoneeseen ilman, että me panikoidaan ja kuollaan. Joten ihan pikku hetki taas. Sen pähkäilyn jälkeen sitten kerron, miten tein sen. Okei. Tällä yhdistelmällä saatiin toi shady tonne huoneeseen. Missä on toi ihme vihreä valo. Ekan siis tää huoneeseen piti saada valo. Ja sen jälkeen Adrian piti mennä alas. Ja sen jälkeen ottaa valo tästä huoneesta pois. Sulkemalla tämä ovi. Ja sitten toi shady juosi tonne vasempaan yläkulmaan. Tää on kyllä ihan mielettömän ärsyttävä paikka. Ja sen takia noi katkot tulikin tähän. Piti alkaa miettiä oikein kunnolla. Joo, meitä ei kiinnosta se vaan. Me halutaan avata ja katsoa, mitä siellä oikein sisällä löytyy. Se on se tärkein juttu mikä tässä hommassa. Noniin, puskekaa se. Avatkaa sarkofagi. Me halutaan tietää, mitä sisällä oikein löytyy. What's inside the sarcophagus? Come on. Mitä sieltä löytyy? There's only dust in here. Oh, in a weird shaped staff. No niin. Hienoa. Löytyy jonkinlainen staffi. Looks like it could be like the ones that the bishops carry. Or shepherds. Mä lukitsen ton paskan tonne. Mä haluan, että se liikkuu sieltä yhtään mihinkin. Olikohan tässä nyt kaikki, mitä mä tarvin täältä paikasta? Koska... Joo, mä luulen, että niin oli. Mennään pois. Let's go out of here. Mennään pois. Ja saman tien kohti seuraavia puzzleja. No joo. Valentina kyllä tulee mukana siellä samalla kun... Miksi sille pitää erikseen oikein? No en tajua. Erikseen pitää Valentinalla kävellä tonne, että se ei jää labyrinttiin nussimaan.
Omine. Mennään pois. Tuliko molemmat nyt sieltä pois? Tuli. Eli voinko mä nyt tällä pistää tänne... No se laittoi ne kaikki sinne. Jahas. Eli mitä tapahtuu kun pistää vaan pelkän staffin sinne? There has to be something somewhere telling me what to place in it. Ai jaa. No varmaan noi hieroglyfit tossa. No siinä on kyllä kala. Ja sitten tommonen laiva. Okei. Pistää siihen laiva ja kala. Pistää siihen laiva ja kala seuraavaksi. Elikkä laiva ja sitten kala tonne. Noin. Katsotaan mitä siitä tapahtuu. There has to be something somewhere telling me what to... Ai jaa. Elikkä se ei ollut se homma. Meneekö sitten näin päin oikein? Tässä on staffi, kala ja kruunu. Okei. Tehdään silleen. Staffi, kala ja kruunu. Staffi, kala, kruunu. Liikkuuko nyt? Any minute now, I'll get how this thing works. God damn it. No. Mietitään tätä pikkusaikaa sitten. Ihan pikkuhetki. No, ennen kuin me ollaan miettiä tota, niin kannattaisi Valentinalla... Mikäs tuo? A helmet like the Crusaders wore in the 13th century. I'd love to know who lost this one here. I don't know. Onko sulla mitään kerrottavaa näistä hieroglyfeista? A very strange depiction. What can it mean? Kerroppas oma versio tästä. I'm sure that represents the Black Mirror. The death's head is symbolic of death. Aha, eli tää yläosa, no tossa on Black Mirror. Tai 7 people, Mirrorin all kuva. a little different. Could they perhaps represent different societal groups from their time back then? 3 people are lying down, 4 are standing. In the middle, there's an altar chiseled in. Okei. I don't know all the symbols, but they seem to be describing something. At least it looks like they've been divided into 7 groups. Perhaps each of the symbol sequences describes one of the people on the upper half. Ahaa. Elikkä se meidän ei täydy kaikkia esineitä sen laittaa, vaan se on jotkut tietyt esineet ilmeisesti. Mikäköhän näissä sitten olisi semmonen ne 3 esinettä, mikä... Tuleeko ne monta kertaa täällä jossain? Ei. Ei tule. Katsotaas. Katsotaas ei teillä. Mitä meillä nyt ensinnäkin tässä dississä on? Se ensimmäinen kuva oli ainakin... Mitä siellä oli, niin oli kalankuvia. Aika... No, kalan kuva ainakin se yhdessä rivissä, mutta se jotenkin merkkasi niitä 7 miestä, mitä siellä kuvissa näkyy, niin ainakin toi. Seuraavan kun mä näin siellä oli jousi, mutta meillä on jousi, mutta se jousi voisi viitata tähän. Ja... Hetkinen. Pakko katsoa vielä kerran uudestaan. Joo, hiljaa. Se alapuolella on staffi, okei. Ja se liittyy... Se on joko kruunu tai bowl sit sen jälkeen, elikkä oman käsityksen mukaan se olisi näin. Taas se liikkuu. Mutta nyt liikkuu samaa linjaa. Haha!
Yes, kartta vielä oikein löytyy. Now all the capsules are hanging level. Something tells me that the keys in there have to be the right ones. Okei, se otti kaikki avaimet. Noniin, mennään seuraavaan huoneeseen. Ei muuta kuin käytään ne kaikki tonne. Vitsi, mitä puzzleja tässä lopussa on ollut. Eiköhän se mene vaan entistä pahemmaksi tämän jälkeen. Kuinkas ollakaan? The locks are all undone. We ought to be able to open the door now. No, avaa se. Mitäs sieltä löytyy? Let's see. Jaahas. Hieno paikka. Statue. The guy with no head again. This time, ×4. Did somebody not like him all that much? Mordred, baby? He went round with his sword going chop, chop, chop. Chop, chop, chop. Skulls. Walls full of skulls. Who were these dead people and where are their bones? Did someone just take their heads? How come? No. Why are all the statues headless? Is there a connection? The closer we come to the truth, the more questions seem to come up. Kieltämättä aika paljon on kyllä kysymyksiä. Highway to hell. Damn, the route is crumbling. I hope it's gonna hold out for a bit. Jep. Chasm. It's a hell of a long way down. This light reminds me of the cavern under the stone circle. Could there be a huge cave system under Willow Creek? Ehkä. Mennään tänne. Ja onko täällä sitten se meidän... I think we've reached the chapel. I almost feel like I've come home here. No. This chapel was built by Marcus and Mordred. It was their last cooperative work. It really is a sacred place. No But varmasti on. Mordred used it for his own dark purposes. I doubt that. Mitäs täällä on oikein? Sarkofagiukisosa. Avassa. No mitäs siellä on? Stone coffin with a skeleton in it. If we were to believe the Book of the Guardians, that was once Mordred. Hey Mordred, how does it feel to be looking into your own grave? Huh, you two are getting closer. Oho! Please excuse me. Oliko tuo joku vitsi olevina? Mordred's grave. Mutta se... Totta kai se jää tonne toi hotspotti, koska se on Mordredin hauta. Entäs tää toinen sarkofagi A fukis? skeleton. Tää on varmaan... Those are Maria's remains. Aha. Mordred's wife. How do you know that? That's a female skeleton. And you can see the sword tip in a rib cage. It broke off when Mordred murdered his wife. Okei. Siellä You're on... right. Siellä on Morderin vaimo. Maria. No idea how deep the water is here, but I'm guessing that we're a long way below the water level. Mitä täällä sitten on? Rondel. The purest preaching platform. But for what kind of an audience? Nobody was supposed to find their way here. Everything's very weird. Everything's very weird. Altar. There's a whole bunch of hieroglyphics on the altar. Niinkö? Mihinkä sitä... se kiertää tuolla. Mä en näe toista huonetta edes tuolta, kun klikkasin niin There's a nopeasti. sentence in Latin chiseled here. It means, at sunrise, the king sent his warriors into battle against the darkness. Unusual for an altar engraving. Is that any use to us? I don't know. Perhaps. Perhaps. Okei. No meillä on ainakin ne... Hetkinen, missä täällä on kruunu? Mä koitan muistella niitä... Hetkinen. Missä oli se hieroglyfeissä oli mun mielestä kuva. Oottakaa pikku hetki, mä käyn katsomassa
pistä vielä paussin, käy katsomassa niitä hieroglyfeja, koska niissä on mun mielestä ratkaisu tähän hommaan. Okei, sain selvitä sen asian, eli tää on ensimmäinen. Ja sit se lähtee niistä hieroglyfeistä tänne päin. Näin. Ja sitten se menee ton arrowheadin ohi ja se menee tohon muuniasti. Noin. Wow. No niin. Selvä juttu. Mikäs sieltä avautuu? This passage is full of rubble. No shit. Mennään tonne. Secret passage. We're definitely not in the catacombs anymore. This looks more like an alchemy laboratory. I've been here before. More to it? No, as a child. I've got a kind of faint memory of it. Have a look around. Perhaps it'll come back to you more strongly. Katellaan. Katellaan ympärillä. No, se meni itse katsomaan ympärillä. Vähän vaikea itse, tai itse liikuttaa Adriania. No nyt se puistelee jotain. Eli se on ollut täällä pikkupenskana. Siinä on Black Mirror. That's it. That's the hole that Angelina fell into as a child. I climbed in after her, but it's blocked up now. No wonder I couldn't find it up on the surface. And how did you two get back out of there? Through the catacombs? No. Bates. Oh, it was him. He got us out and then filled in the hole. But before that, we were at the portal. We were standing right in front of it. It's behind this door. Had Angelina opened it? I'm not sure anymore. Se on samanlainen toi ovi kuin siellä Akademissa silloin, kakkosessa. There are water basins everywhere here. Mordred must have been a bit of a clean freak. Clean freak, Cargolo. Those are really nasty looking gargoyles. Worse than those fiendish things from the academy. No, pötsi puskee syliin väkisin. Workbench. Great. Even more tea kettles. Niinpä. Kettle. Ah, Mordred's tea kettle. How cute. Ruler of the underworld or not, 5 o'clock was tea time. Oh, maybe there are some 800-year-old homemade cookies here too. Alchemy table. Whoa, a real witch's kitchen. Mordred would definitely have ended up being burned at the stake sooner or later. Whoa. Okei, toi mihinkään tosta häivy. Old swords. Mä varmaan arvotaan mitä tästä tapahtuu, kun Adrian ottaa miekan käteen. No niin just. Jotenkin arvasin. These are the best blades in the land, forged by the most skillful of smiths. Much too good for those butchers that my brother calls soldiers. Adrian, you're scaring me. Please, put that away. And yet, they're nothing compared to my sword. Adrian, stop it! Huh? What? It's all right. Everything's okay. Just put the sword down and then everything will be fine. From now on, we'll have to watch out you don't pick up a sword again, okay? You're not going to go near a sword again, Adrian. Do you understand? We don't want you having an accident or anything, do we? Okay, Sister Valentina. Is there a reason you're talking to me like some kind of wacko? None. Apart from the fact that you look like one and are behaving like one. Your eyes have turned black again, and you're fiddling about with a sword, and you're speaking like Mordred. Now then, please do us both a favor and keep your fingers away from sharp-edged weapons. Okei, whatever. Puket. Prima materia, planet metals, basilisk. Welcome to Discworld. Discworld. Soul key. That's a depiction of a soul key. Just. Beams.
No niin, sinne meni se dialogi hienosti. Mä en uskalla koskea tohon enää uudestaan. Mikä tää juttu on tässä keskellä? What kind of a book is that? Monoculus pater omnis delesmi totius? No idea. All in Latin. Puhutaan tolle Valentinelle. Valentine? Miksi mulla on koko ajan kutsua Valentiniksi? Valentina, Yes. Mortis have you got Laboratory. any idea what all this machinery and stuff down here is for? That's a perfectly equipped alchemy laboratory. Mordred was a man of science. He's certainly not going to be able to help me with my physics studies. Alchemists were only bothered about creating gold. That's not correct. There were definitely alchemists who worked on other things too. Oh, yeah, opening demon gates. I'd forgotten. Niinpä. Also tried to concoct healing potions, or the opposites, poisons. They were definitely more successful at the latter. A dagger. Mitä mä daggerilla oikein Are you tehdään? gonna let me take a look at your dagger? What? No, definitely not. I think I know how to open the door. It's quite simple. All right then. I hope you know what you're doing. What are you doing there? There was a door in the academy. It can only be opened with the blood of a Gordon. My blood. No mistä se tietää kenen When I verta se on? wanted to help Angelina as a child back then, I cut myself. That's why I was able to open the door. Okei. Gordon blood. One further reason why only you can be the guardian. Selvä. No, mennään sisään sitten. Let me go. Let me go first. Why? I don't know what might happen when Mordred sees his beloved mirror again. Think about that thing with the swords. Okay. Perhana. Tekis mieli kyllä koittaa, mitä tapahtuu tosta noitten miekkojen käsittelystä. No siinä on se Black Mirror ainakin. Can you see that? Yes. What does it mean? Is that Mordred? Or is that me? And why do I have the urge to touch the mirror? No, it's Mordred who wants to make you do that. Don't touch the mirror, ever! Okay, okay. The reflection shows your soul, and the part of Mordred that's within you. Mordred? Why does he look like one of these shades? Mordred's soul is still trapped behind the mirror. What you have in you is the shade of Mordred's soul. We Shade. somehow got to send Mordred's soul back into the Black Mirror, and do that without setting it free. Okay. But how then? Haven't we just had an exorcism that went all wrong? No, not an exorcism. We need something else. Are you sure there's nothing in Mordred's book you've overlooked? Yeah, absolutely. I can show it to you if you want. Sieltä otti These kirjan vaan taskusta. pages. There's some writing appearing. That must be Mordred's notes. How come there's something there all of a sudden? The mirror must have activated it, maybe? If you believe my ancestors, it's possible that the soul leaves the mirror if the shade is already bound in this world. A reunion of soul and shade would constitute an unimaginable power potential. The soul belonging to the powerful and feared by all King Armundor is exactly the right one for my son to be made into, and what he would have become if my brother had not blah blah. Blah blah. Guy definitely would have benefited from a few sessions with Dr. Winterbottom. But hold it, there's something else here. Everything is prepared. Armundor's bones lie upon the altar. His shade will soon be bound to them. Nothing more stands in the way of the crossing over of his soul. Now all that has to happen is for the boy to be freed from the yoke of his contaminated soul. Aha. Mitäköhän se nyt tarkoitti? Soul transfer. Mordred's soul shade in me. Yes, of course. That's his plan.
He's lured me here so that his ritual can be completed, and his soul can cross over into my body. That's exactly what the curse has been for. Only Mordred hadn't reckoned with his soul shade landing in a guardian's body. That's the only reason you've held out for so long. But that doesn't help us all that much. If we release this shade that's inside me, Mordred's soul will then enter me. Shh. Adrian, I think I've got an idea. Let me think about it for a minute. Okei. Mitenkään sulle tuli mieleen oikein? Chasm. It feels like this cavern has been here since the dawn of time. Since the dawn of time. Alter. I know from the Vatican files that there were human sacrifices here in order to see if their souls were good or evil. The same sort of idea as witch burning. Mordred wrote that a soul could leave the mirror if its shade was already bound here, which is exactly the case here now. So, if Adrian were to die here, then Mordred would win. Adrian's soul would have been freed from eternity, and his body would take on Mordred's soul. But we have to get Mordred's soul shade out of Adrian one way or another. We absolutely have to make sure Mordred's actual soul can't leave the mirror, and Adrian's soul has to stay where it is. Sounds right. Mulla on kyllä pää ihan nyt sekaisin. Mitäs pitää oikein tehdä? I don't know who or what they're supposed to represent. They're really imposing. Imposing. The Black Mirror. Adrian's reflection is a mix of his own soul and Mordred's soul shade. I don't have any better way of describing it. There's absolutely no way Adrian's soul can be allowed to lose the struggle against Mordred's shade. But what is on the other side? Only Mordred's soul? Or has Adrian got one of those soul shades as well? Adrian, can you read me the section about the shades from the Book of the Guardians, please? The ancients' graves are watched over by their shades. Their fate has been thus for thousands of years now, with no end ever envisaged. They were born in death, and it is death they wish to spread. The ancients forced them into our world. Thus, they don't belong here. They can be neither caught nor appeased. However, the light from the green flame unsettles them. It drives them into the darkness. One should not come too close to them there. Their power is old, very old. Very old, indeed. A shade is created in every case when somebody dies, but not in this world, but behind the mirror. Okei. Pitääkö meidän mennä takaisin? Ja Valentinilla ottaa Adrian, have another look in Mordred's book. Maybe there's more there now. No I on did not tosiaan. want him to die. I wanted to save him from his wretched fate. I wanted to make him my son again. My son, no bastard from the loins of my cursed brother. I have kept to the ritual exactly. Everything has worked well, only I was unable to bring a beat back to his heart. I tried everything, all in vain. From now on, I am quite alone. There is no one whom I can initiate. Marcus has taken everything from me, and now I shall take everything from him. I must make haste. My sword. First, I have to conclude the experiment with it. It appears that I have created a shade for it. That could mean that I can use it on the other side. If I succeed in crossing to the other side without dying, then I will rule both sides. Strange as the black stain on the blade, since its contact with the other side, the black is spreading inexorably. Tuli hieno sana sen lopussa. Rituals, experiments with a sword. What the hell was Mordred doing here? It sounds like he was trying out an ancient druidic soul transfer ritual on his own son.
A Nice. soul transfer? He simply murdered him. Does it give the procedure for the ritual in the book by any chance? Eikä. No. Hyvä. liikaa tekstiä meillä. Katsotaan nää sortit. Adrian's shade needs a weapon to conquer Mordred, but I'm afraid that an ordinary blade isn't going to do the job. Mordred's already dead, and you can't pass a weapon through the mirror just like that. Wait, Adrian, what was that just now in Mordred's book about his sword? It says, strange is the black stain on the blade. Since its contact with the other side, the black is spreading inexorably. And here, it appears that I have created a shade for it. That could mean that I could use it on the other side. Aha. That's it. We need Mordred's sword. Can't be all that difficult. Find a sword with a black stain. Alchemy table. I could give Adrian something to really slow his heartbeat down, like a poison. Then, that would have to free Mordred's soul from Adrian's body. But then, Adrian's soul would be freed as well, and he'd die. It could be possible to resuscitate him with adrenaline. I will only have to give him a small shot into a vein soon after. At that time, Mordred wasn't in a position to do that. Nobody knew about adrenaline back then. Today, it's possible. Sä oot It's kyllä aikamoinen tohtori. dangerous for sure, but it's the only possibility I can see right now. I'd better not say anything about it to Adrian for now. Justhan sun suu liikkuu siinä ja sä puhut, että ei mitään, A sublimation vessel for using an Athener, a ei special. mitään tärkeää siinä. The book is open at the homunculus chapter. Is that a coincidence, or was Mordred busy creating an artificial life? Artificial life. Hacked out the stone only, the light. Ei tässä on mitään tärkeää, koska nää... Even more cupels and serpentines. Joo, okei. Me ollaan ottaa vaan eri dialogia niinku Valentinan puolelta. Interesting stonemasonry. Niin on. A stove. The shaft once. There was a shortcut then. What? For where? Minne? That's not ordinary soil. Looks like there is tar mixed in with it. Somebody wanted to be sure. Jep. Could represent a scepter. Scepter. They must have the tabula smardina here. Ei, But I'd better ei not. pitää tärkeää tossakaan. Kun puhutaan Mordredista, niin jääkö tää hotspot tietää? Mordred's remains. According to Mordred, he used the bones of the dead to bring their shades into this world and then keep them here. So, we could lure Mordred's shade out of Adrian by using his bones, just like he once did with that king. Adrian, we need Mordred's bones for the ritual. Can you do that? Yeah? In one piece? Just remember how they all go together, and then lay them on the altar in the same layout. Okay, I think I know how we're going to do this. I can't wait. No miten me tehdään se? The Black Mirror seems to be a portal into another world, a kind of shade world. If a human dies anywhere near the portal, then a shade is born on the other side of the mirror. At the same time, there are two possibilities for that person's soul. If they were of pure heart, their soul shade remains behind the Black Mirror, and their soul... Fly shade free up to heaven? It's free, yes, but if that person was evil, then their soul is sucked from their shade into the mirror. And then? It's trapped. The souls in the mirror are slaves to the shades. They can become their instruments to be exploited. Oh, that means that the shades are only evil if their soul was too. Marcus was supposed to have battled his way through an army of shades before he killed his brother. Mordred has found out how to bring shades through the portal. Okay, but Mordred's shade is already out. You can see that clearly from my reflection. Correct. Therefore, his soul is more or less defenseless and alone behind the mirror, and is just waiting until it can come through.
And that might happen if I touch the mirror. Is that it? That, we don't want to find out. Therefore, we can bind Mordred's shade to his mortal remains. Doing that stops the shade from getting in our way, at least. And then your shade, Adrian, can take over Mordred's soul. Or even better, destroy it. Destroy it. My shade? I thought a shade only comes into being when somebody dies. You do have to die. Okay. And why didn't you let me jump from the roof then? That would have been more comfortable. Then you would be irretrievably dead. Adrian, I will resuscitate you. If your body shuts down for a few minutes, your soul will... How can I say this? Be free. I know there are plenty of near-death experience reports, which confirm this. A soul shade will generate simultaneously on the other side of the mirror. Won't that cause some kind of brain damage? Don't worry, Adrian. The human brain can get by for a few minutes without a heartbeat. Your soul will return to your body just as soon as you have a heartbeat again. It's not the first time I've come across this. Near-death experiences are usually what has happened when people believe that God has spoken to them. Okay, and then? Is my soul shade supposed to strangle Mordred? No. We know that Mordred has made the sword usable on the other side. To put it better, the soul-like mirror reflection. You'll take it to the other side and be able to kill Mordred's soul with it. Shades are stronger there than they are here. Have I got this right? Souls are strong here, and the soul shades are weak? Exactly, and the other way around too. Which means that Mordred's soul is very weak on the other side. Well, that sounds like there's some absurd logic to it. And what's the story with Mordred's shade then? We'll keep it outside the mirror using the bones, so that it can't cross over to defend his soul. After that, the same thing ought to happen to the shade that happens to a soul when the body dies. It'll go back into the mirror. But there would still be a problem. Yeah? You need Mordred's sword, and apart from the broken tip. I don't know where that is. In the book, there was something about a blackness that came out from the sword, spreading itself even further. Of course. That's why Greg and Steve had problems with that. The tea room, the fungus. There was a constant problem there with the damage, apparently, coming from the extinguishing water after the fire. Then the sword has to be there. I'll go and get Stop. You're not going to lay a hand on any kind of sword, and especially not one of Mordred. Niinpä. I'll get it. I need to get the book from the library anyway. One about poisons. These down here are somewhat out of date. it. And what am I supposed to do in the meantime? You could lay out Mordred's skeleton on the altar. See you soon. Okei. Miepä teen just sen, mitä sä sanoit. Pitikö me se tehdä sitten? Katsotaan. I can never remember the arrangement of the bones. I hardly ever paid attention in biology. Okei. Otetaan kuva siitä. There are just too few pictures of you, Mordred. Noniin. Kerrankin tullut tässä kolmosen käyttöön tuo kamera vähän niinku oikeana työkaluna. Noin. Eikä me tolla muista ainakin miten ne oli. I'll just take the big bones. All the bones from the hands and feet have already turned to dust. I hope that's not gonna upset Mordred's soul shade. Tuhoisit vaan ne suoraan. Se riittää. No. Se on aika tyytyväisen näköinen skeletoni tuli inventoriin. Noniin. Eikä mä mennä laittaa sitten ne boudit sinne alttarille. Tuosta noin. Ja katsotaan mitä tapahtuu. I'll put the bones down first, so it's easier to sort them. Right, so let's see how good my anatomical knowledge is. Okei. Siis...
Mitenkäs mä pystyn pyörittämään niitä kanssa. Okei. Okay. No niin. Tämähän on melkein hauskanoloista. Tuolla on tuo kuvakin, mistä mä näen, että mikä on mikä. Eikä mun oikeesti pidä... Ei. Me menisin, että toi pitää koko nikamo pistää tonne yksitelle. Jaha, katsotaan miten tää menee oikein. Tässä on ribcage. Tossa on tosiaan ribkake, joo. Tossa on jotain olkapäitä. Näitäkin varmaan voi pyörittää. Okei. Mä tuun takaisin sitten, kun mä oon tämän pyörittänyt. Ei tässä mitään muuta, kuin pitää vaan pyörittää palot kohdalle, joten pikku hetki. Eiköhän tää oo kohta ratkaistu. Katsotaan viimeiset palaset vielä yhteen tosta. Olisiko se siinä? Ei. Ei näinkään päin. Noin, se on siinä. Yep, that looks right. Now I just have to wait for Valentina. No, I just have to wait for That ought Valentina. to fit like that. Those are the same statues as in the room with the scales. Okei, mistä se Valentina nyt on? Where the fuck are you? Mitäs täältä teet? Okei. With a little imagination, you that has to be the right place. The wall's only being held together by wallpaper. The rest of it is totally rotten. Okei. With a little the walls. Voinko mä daggerillä tuhota se? Noniin, siellähän se on. One sword with a broken tip. Mordred sword. Tarvi mihinkään muuhun koskeakaan sitten. I fucking found it already. Seuraa mitään muuta. There are only Victoria's papers here. Joo. No use for us. No. Mitä Maria? A statue Maria. of the Virgin Mary. She was venerated for her humility and her firm belief in God. Okei, no mennään pois I sitten. still need the book about poisons from the library. After that, I'll go back to Adrian. Hopefully he was able to put Mordred's skeleton back together. No, I've got the sword. Have jokseenkin. Jokseenkin joo saatiin pystyyn se homma. Mordred skeleton. Mordred's skeleton's lying ready on the altar. Good. Are the bones lying like they were before? Head at the top, legs at the bottom. I reckon so. Can start. Have we got everything we need? Looks like it. The poison's ready as well. Is it gonna hurt? Probably not. It paralyzes the heart muscle, but don't worry. I've got a syringe full of adrenaline here to bring you back to the land of the living. Sounds like one of Phil's torture experiments, with me taking the Ralph role. It'll be okay, Darren. Put your trust in God. Now, I'm going to get the poison, and then we can get started. Okei. Alchemy table. Poison. It slows down the circulation and then the heart stops. Pain-free. I've had to do this all rather quickly, unfortunately. But the books in the library say it ought to work. Siis sä vaan otit vanhan myrkyn tosta, että no okei. Whatever. The beams don't seem to be weight-bearing elements. Perhaps they had damp... Juu, okei, joo, selvä. No, aloitetaan sitten vissiin. Adrian's ready. I have to give him the... I have to give him the poison. Tästä se alkaa siis. Pitää vaan olla vissiin nopea, että saadaan se... Good. You have to drink this. Oi. Wait, if I don't manage to finish off Mordred, what happens then? You have to win. It's your only chance. If you don't manage it, he'll kill you and his soul will take over your body.
how are you gonna know if I've done it? What I mean is, when will you resuscitate me? I'm going to have to give you the adrenaline within 5 minutes at the latest, or else you'll die. Adrian, you have to do it. All right. Valentina, Bottoms up. Yes. see you later. Yes. See you later, Adrian. No niin. Mitä tapahtuu? Se sydän pysähtyy pikkuhiljaa. Something's not right. Oh god, that's Mordred's soul. And that isn't Adrian's soul shade. Pikkuhiljaa loppuu sen sydämenlyönnit. Niin? Mitä tapahtuu? I think he's done it. I need to get him back quickly, or else he'll be gone forever. Äkkiä käy tässä Adriani. Noin. Eiköhän se nouse pystyy kohta siitä sitten. Oh no, it's not working. Adrian! Adrian, come back! Thank God, you're alive. What happened? I feel sort of different. You've beaten Mordred, and the curse along with him. You've done it. Really? The curse is finally broken? Yes, the last of the Gordons has done it. Let's get out of this place and never come back. Niin. Eihän noin pelästynyt mitään lepakoita tai mitään. Huhhuh. Se on siinä. Kyllä tuo loppu oli kauheeta. En mä tiedä, nauhoitinko mä nyt pari tuntia tätä putkea vai... No, mä kyllä otin pois ja päältä nauhoituksen niin monta kertaa, että... Tässä tuntuu, että varmaan 3 tuntia pelannut samaa peliä. No, ei se mitään. Läpi päästiin kumminkin. Tää oli varmaan se viimeinen osa, että enempää Black Mirroria ei varmasti tule, koska tarina päättyi tuohon. Kakkoessa tietenkin se jäi siihen cliffhangeriin, niin pystyi jatkamaan sitä loppuun asti, mutta tässä on aivan eri asia. Tämä oli siis teidän pelailuehdotus katsojien, joka sai ylivoimaisesti eniten ääniä. Ja mä en nyt sitä listaa enää katso, että mitä äänestettiin silloin. Mutta katellaan, mitä seuraavaksi pelailtaisiin. Onhan noita pelejä vaikka kuinka paljon, mutta mitä luultavammin uutta pelailua ei aloiteta ennen seuraavaa vuotta, koska niitä videoita tulee kumminkin joulukuussa. Seuraavassa kuussa siis aivan käsittämättömän paljon, vaikka onkin pieniä pätkiä, mutta 24 kappaletta kumminkin. Joten ei muuta kuin seuraavien pelailujen pariin ja seuraava kertaa. Se on moro. How are you getting on? Pretty well, I think. I'm done with the main points. Now I just have to get everything across into the Book of the Guardians. Do you want to have a look for yourself? If I may. Here, I'm not sure about this last point.
That's already a good beginning. When are you going to put it into the Book of the Guardians? Not before I eat. Anyway, now I know what all those black balls were about. I can't wait. Mordred writes in his book that he had carried out a soul transfer ritual, but instead of all the bones, he had only used the skull and one black ball. The shade didn't go back into the mirror anymore after that, but always stayed close by the ball. Ah, then you can trap souls with these balls as well. To all intents and purposes, they can be thought of as the body, right? It gets better. Here, with the help of the soul trapped in the ball, one can, to a certain extent, control the shade. He writes that he put a ball in his brother's bedchamber, under the bed, in the hope that the shade would rob his soul in the night. But that didn't work. He suggests that Marcus's soul was too pure for the shade. What do you think? Do you think there are still shades going around today, doing all their evil stuff? I don't know. But if there are, then it's your job to stop them.